Tervetuloa, pidetään pieni ohjelmointi demo-aiheesta jakojäännökset. Tämä demo nytten juontaa juurensa siihen, että huomattiin aika monella oli ongelmia sen ohjelmointitehtävä kuutosen kanssa, jossa ratkaisu pohjautuu pitkälti jakojäännöksen käyttöön. Ja jakojäännöksestä on kurssilla mainintaa, mutta se on saattanut monella jäädä vähän ohuenlaiseksi, koska se löytyy täältä C-kieli- ja ongelmanratkaisuosiosta, muuttujat ja tietotyypit kommentit puolelta, tietotyyppi int, niin itsekin huomasin vasta vastikään, että ai niin joo, näitä voi klikkailla auki ja tuolla mainitaan jakojäännös eli modulo-operaattori. En tiedä kuinka monelle se on sieltä bongautunut ja kuinka moni on ollut viivalla siitä, että mitä se tarkoittaa, mutta ajattelin, että varmistetaan se ja katsotaan, mitä jakojäännös eli modulo-operaattori ja operaatio on ja miten niitä voidaan käyttää. Jakojäännös. Tämä pitäisi olla melkein peruskoulumatiikasta tuttua. Jos ei ole, niin sitten ei ole, mutta käsitteenä jakojäännös liittyy hyvin läheisesti jakolaskuun oletettavasti. Eli kun meillä jakolasku on luku jaettuna luvulla, 9 jaettuna 3 on 3, 8 jaettuna 3 on 2,66666, eli kaksi ja risat. Niin jakojäännös on nytten se asia, mikä jää jäljelle, kun otetaan nuo kokonaisosat tuosta jakolaskusta edellä mainitulla tavalla. Ja siihen sitten katsotaan, että mitä jää joko niitä yksikköjä jäljelle tai sitten tuolle, että mitä jää tuonne desimaalipilkun tai pisteen toiselle puolelle. Ja tuosta äskeisestä esimerkistä 9 jaettuna 3, niin otetaan 9 jakojäännös 3 tulee 0. Eli jako menee tasan niin sanotusti, koska sieltä tuli kokonaisluku pelkästään jakolaskusta, niin ylijäämiä ei jää siinä jakojäännöstapauksessa. Sitten taas toisaalta tuo toinen 8 jaettuna 3, siitä 8 jakojäännös 3 on 2. Eli kun kerrotaan siihen 3 niin monta kertaa, kun se kokonaisuudessaan mahtuu lukuun 8, eli 2, se on 6, niin siitä alkuperäisestä luvusta jää vielä 2 yksikköä tilaa, koska 8-6 on 2. Eli tämä on se ajatus, miksi sieltä tulee jakojäännöksenä 2, eikä jotakin niin kuin 0,66666. Mutta koska tämäkin voidaan muuttaa tuohon muotoon, että jos otetaan kokonaisosat tuosta 8 jaettuna 3 ja mitä jää jäljelle, niin sehän on 0,666 ja niin edelleen. Eli tuohon on käytännössä 2/3. Ja kun huomataan, niin siinä on ne samat luvut kuin tuossa jakojäännöksessä, eli siellä on se, millä se jakojäännös otetaan, eli 3, ja kuinka monta siitä jää niitä 2, eli 2/3, jakojäännös 2. Eli näillä on kuitenkin yhteys, mutta yleensä se, mitä tarkoitetaan jakojäännöksellä, on se kokonaisluku tuossa tapauksessa 2, mikä ei mene sitten tuohon 8/3. Ja muistetaan, että jos jakojäännös on 0, niin jako menee tasaan. Eli luku on jaollinen sillä toisella luvulla, niin kuin 9 on jaollinen 3, luku menee tasaan, jakojäännös on 0. No sitten analogia siitä, missä me käytetään oikeastaan jakojäännöstä melkein päivittäin, ilman että välttämättä ajatellaan, että siinä on jakojäännös, niin on kellonajat, jos mietitään, että mikä on niin kuin tämän digitaalisen ajan ja kellotauluajan, analogisen ajan niin kuin välinen suhde. Ja kellotaulussa tasatunnit on käytännössä vain 12 jakojäännöslaskentaa. Jos otetaan vaikka kello 14, eli toisin sanoen kello 2 iltapäivällä, niin sehän tulee se kello 2 nimenomaan siitä, että me otetaan siitä 14 12 jakojäännös. 14 jaettuna 12 on 12/12 ja 2/12, eli 1 kokonainen ja 2/12 yli.
TS-jakojäännös, sieltä jää kakkonen, eli yksi kokonainen kierros, ja kaksi osaa, eli tuntia yli 14-12 on kaksi. Ja täällä nähdään, jos nyt lähdetään pyörittämään tätä kellotaulua, että siihen menee yksi kokonainen kierros, 14 vähennettiin tunteja, yhdellä kierroksella 12, otetaan ne pois ja jatketaan. Nyt meillä on nämä 2 tuntia tuossa seuraavaa kierrosta, jolloin sitten kun se menee nollaan, niin kello tuntiviisari osoittaa 2 kohti, mikä on 2 iltapäivällä, eli kello 14. No se kielessä, jotta mentäisiin vähän tähän niin kuin konkreettisemmin kurssin asiaan, niin modulo, eli jakojännösoperaattori, on prosenttimerkki. Tämä sama pätee niin kuin aika moneen muuhunkin kieleen. Joissakin se on MOD-kirjaimet, mutta yleensä prosenttimerkki. Ja niin kuin siellä Ilkan luentovideossakin mainittiin, niin se ei ole prosenttilaskuoperaattori niin kuin laskimissa, vaan jakojäännös. Ja koodiesimerkkinä nuo edelliset laskut, mitä tuossa ollaan tehty, niin 9 jakojäännös 3 merkattaisiin noin, ja se vertaillaan sitten tietenkin 0, 2 on merkillä, tai vertaillaan mihin vaan, mutta tuossa nyt ilmasta, että siitä tulee tuloksena 0. Ja sitten 8 modulo 2, tai jakojäännös 2, siitä jäi se 2, ja 14 jakojäännös 12, edelleen 2, ja niin edelleen. Eli tämä on vaan se merkintätapa, prosenttimerkki 2 numeron välissä. Se, mikä kannattaa kiinnittää huomiota, on, että aina kun me otetaan jakojäännösoperaatio tuolla prosenttimerkillä tai jakojäännösoperaattorilla, niin lopputulos on aina kokonaisluku. Eli jos otetaan talteen se jakojäännösoperaation laskun tulos johonkin muuttujaan, niin se pitää olla yleensä int-tyyppinen, koska se on vaan helpompi toimia niin. Koodina sitten voidaan katsoa tuo sama. Lähdetään ihan perus int main void return 0 tyhjästä ohjelmasta ja tehdään tänne muutamia muuttuja, tulosmuuttuja, niin kuin mä sanoin, niin tehdään se kokonaislukutyyppiseksi ja katsotaan, että miten tämä vaan tehtäisiin niin kuin numeroilla tässä koodissa. Ja otetaan nuo samat esimerkit, että tulos lasketaan ensiksi vaikka, että se on 9%. Paljonko siitä tulee? Ja tulostetaan tulos. Jakojäännös on, ja sitten prosentti D. Mulla ei näköjään me sormet oikeisiin kohtiin, kun aina tuppaa kirjoittaa väärän merkin tuon prosenttimerkin kohtiin. Sitten tulostetaan tuo tulosmuutti. Ei tämän ihmeellisempi demo-ohjelma, mutta katsotaan, miten tuommoinen niin kuin toimii. Siellä tulee nyt jakojäännös on 0, niin kuin pitikin. Jos me vaihdetaan tuosta vaikka tuo luku, että 8 jakojäännös 3 ja ajetaan, niin siellä tulee, että jakojäännös on 2. Eli laskee niin kuin tuossa äsken osoitettiinkin. 14 jakojäännös 12. Edelleen sama. Toki tämä on nyt sitten hyvin peruskeissi, mitä voidaan tehdä. Et monesti tämä tietenkin tehdään muuttujien avulla, eli tehdään pari muuta kokonaislukumuuttuja, luku 1 ja luku 2. Mä teen noille nuo alkuarvot tuonne, niin kuin hyvä tapa on. Ja kysytään sitten käyttäjältä niihin nuo tiedot, sisällöt. No, eka luku. Ja sitten scanfilla vaan luetaan ne kokonaislukutyyppisinä. Ja ensimmäinen luku 1. Ja minä taas teen tuhmasti ja teen copypaste koodausta. Ja nytten me voidaan sitten käyttää täällä tuloslaskennassa niitä lukua 1 ja sen jakojäännöstä lukuun 2. Anna eka luku, no annetaan nyt siihen vaikka 15 ja toka luvuksi 3. Jakojäännös on 0. Okei, fair enough, taitaa pitää paikkansa. Kelas vielä noilla äskeisillä luvuilla, joo. 9 ja 3 jakojäännös on 0, sitten 8 ja 3
jakojännös on 2, eli laskee ihan oikein. Nytten tietenkin tätä tulosta voi sitten lähteä käyttämään missä tahansa muussa yhteydessä. Se voi olla jostakin luvusta osa, tai se voi olla vaikkapa tieto siitä, että onko luku miten jaollinen toisella, ja sitten käyttää sitä vertailussa if-ehtona vaikka, tai toistoehtona tai tälle. Eli tämä on vaan se niin kuin perustoiminnallisuus, miten luvuista saadaan tutkittua, onko ne jaollisia toisillaan, ja mikä on jakojäännös, jos sellaista jää.